No niin, se on taas heissu live, hyvä peli kansaa. Tervetuloa kattele, kun Jertsu pelaa Falloutia. Nyt tuossa vuorossa 32. episodi. Käytiin viime episodissa hakemassa tuo kaulaketju tälle pariskunnalle, mitkä pitää tätä hienoa farmia täällä. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä sitettimään sitä maissia ja tehdä ensimmäisen semmonen homma, että käyvät tyhjentämässä meidän inventory tuonne Sanctuaryin ja päästään sitten taas tyhjin repuin matkaamaan eteenpäin ja löydetään ehkä jotain mukavaa. Katellaan ihan... Aha, täällä on näköjään ollut jotkut nuotiokekkerit menossa. Katsotaan mitä täällä on. Quinnetstuuttia ja bourbonia löytyy. Sitten on Boatfly, millä on hopea veitsi mukana. Taas näitä ihmeellisiä löytöjä. Aha, mitäs täällä on? Chunky's Note. Hei, sillä oli ainakin 10 millisen pistoli panoksiin, niitähän me aina tarvitaan. Tällä on vaikka mitään, hei. Siinä on Dog Meat. Täällä on näköjään ollut joku Super Mutant vastaa Chunky narkkarityyppi. Okei, no niin, katsotaan. Onks täällä enemmänkin näitä? Täällä! Jees, täällä on ollut kunnon matsit menossa. Ekana on tässä vähän bileetetty ja vietetty iltaa ja sitten on tullut vähän riitaa, niin Super Mutant sit on pistänyt homman rähinäksi. Täällä oli näköjään vielä yksi kipale. Sitten on tullut Boatflightkin mukaan tähän meininkiin ja sellaiset pippalot. Lueskellaanhan nuo ohjeet tästä läpi. Tai nuo ohjeet, kun nämä paperit, mitä me löydettiin. Mistäköhän ne löytyy täältä? Varmaan täältä MISC sectionista. Katsotaan missä oli. Tossa Super Mutants Orders. Kill, loot and return. No niin, nämä oli nämä tällaiset yksinkertaiset. Ei ainakaan liian vaikeet ymmärtää nuo. Katsotaan sitten. Chunky's Note. Okei, tällä on joku näköjään. Okei. Eli Wattsin käytetyt elektroniikat. Semmosessa liikkeessä pitäisi olla joku iso kätkö. On sanonut joku dealeri. Me voitais käydä tuolla vaikka jossain vaiheessa tsiigaamassa. Siitä tuli näköjään ihan tehtäväkin meille tohon noin. Niin sehän vaikuttaa ihan hyvältä. Vai mitä sanotte? Katsotaanhan tuo mesta tuolta läpi. Täällä on... Ei. Hei, meillä on nyrkit näköjään vaan käytös. Hei, katsotaanhan mitä meidän nyrkit tekee tällä. Tuppa tänne näin. Piestää tää ihan käsineen tää tapaus. Se lähti näköjään karkuun. Se luovutti. Sä ajattelit, että paska vituu tässä mitään. Tuu tänne sieltä. Oho, okei. Ehkä tää ei ollutkaan niin hyvä idea. No niin. Niin se menee. Tuolla se liitää karkuun noinikkaasti. Noinikkaasti. Aha, se ei kuolekaan näköjään. Kuoli vihdoin. No niin, täältä näköjään saa vähän rädejä taas. Katsotaanhan, Steampack ja Radaway oli siellä. Molemmat tulee varmaan tarpeeseen tän reissun jälkeen. Siinä on armeija kypärä. Olis täällä 38 roundeja oli, eipä tässä oikeastaan muuta. Okei, jatketaan matkaa eteenpäin. Joo, eli me piti katsoa mapista, että missä päin me ollaan menossa, niin tehdäänpä se nyt. Sanctuary on ihan vieressä, niin mennään siitä. Tästä näin loikitaan sinne tälleen niinku Tartsani tyylillä. Noinikkaasti. Tuosta noin vähän hölkätään ylämäkeä. Kunto kasvaa. Näinköhän tältä kohta jostain paukkaa vihollisia. Kyllä vain. Just väisti, kun meikäläinen oli ampumassa. Noinikkaasti. Vieläkö teitä on täällä? Katsotaan mitä näitä löytyy. Bottakäppejä löytyy ja
Haidit voidaan kerätä mukaan tosta. No sille ei ollutkaan Haidia. Vielä tulee yksi ainakin. Oliko vieläkin? Vielä tulee sieltä. Noinikkaasti. Se vähän kärähti. Tää jäi sätkimään tähän. Noin. Okei, sille me saa näköjään mitään. Katotaanhan tää tuhkaksi mennyt. Haidi otetaan siltäkin. Näin hienosti homma kävi taas. Katellaanhan mihin päin me ollaan mennyt. Ollaan menossa ihan väärään suuntaan. Ettekä sanonut mitään. Tästä kun tälleen hölkätään nopsaa, niin siinä ei mene aikaakaan, kun ollaan perillä taas tuolla Sanctuaryssä. Aha, buffautitkin lähti näköjään pois. Eihän siinä mitään, otetaan uudet tilalle. Se on näin helppoa. Noi. Sitten taas matka jatkuu. Uusin voimin. Otetaan muuten, hei mikäs täällä oli tällainen kasvi, otetaan sen mukaan tosta. Otetaan save tähän väliin. Täällä alkaa näköjään radeja olla. Ei oo enää, se oli vaan tuonne pien pätkä tossa. Katotaan vatsilla, onko täällä vihollisia lähistöllä. Ei ainakaan näy. Tai vatsi ei ainakaan tunnistanut ketään. Wild Gourdia. Otetaan villit kordit mukaan siitä. Sitten taas juostaa vähän matkaa. Katsotaan, mitä hittoa. Me nyt ollaan menossa taas ihan väärään suuntaan. Nyt edetään nyt tänne päin. Nyt näköjään nähdään se tossa hienosti tossa minimapissakin. Tai tossa kompassissa, niin ei voida eksyä enää. Joo, katselin tosta netistä tota, että jossain täällä pitäisi olla ihan semmosia tota maissiplantaaseja. Meillähän muutama maissi löytyy iteltäänkin, mutta tota, niitä on varmaan turha käydä mitenkään kasvattamaan nyt, kun, tai se kävi aikaisemmin jo mielessä, mutta ajattelin, että niitä on vaan pari kipaletta, niin ei siitä oikein hirveästi ole hyötyä. Wild Mafroittia siinä. No niin, nyt aletaan lähestymään. Sanctuary ja täällä talot näkyy jo. Ja näin ollaan taas askelta lähempänä inventorin tyhjentämistä. Heitetään ihan ensin chunkit tänne. Noin. Sitten katsotaan, pystytäänkö me modaamaan mitään. Katsotaan, mikä tän tilanne oli. Tuo vaatii rank 4 näköjään. Katsotaan, tuossa oli 14 ja 21 on tossa. Ja tää oli tota vasemman jalan. Katsotaan, meillä oli kyllä tää oli vasemmassa jalassa, niin ei me sitä vaiheta. Nää taisi olla kaikki tota muokattu ihan tonne. Joo, no ei me näille tehdä nyt mitään. Jossain vasta pitää tuo vasen käsi vaan löytää uusi. Tai noin vasenta kättä uutta, vaan tuo armori siihen vasempaan käteen. Siikataan nää läpi täältä, että meillä oli tää toinen 10-millinen täällä, niin jos me pystyttäis tätä nyt muokkaamaan vihdoin. Calibrated, advanced, tää meillä olikin tässä. Mites? Long light barrelli. Liimat puuttuu ja ruuvit edelleen, niitä pitää sit samalla metsästä. Okei, katsotaan, tehdään tonne tyhjennys tänne. Tänne voitais heittää vaikka näitä vaatteita vähän se. Heitetään nyt tuo tosta ainakin, tuo painaa sen verran paljon. Tuo Voltekin koltti voidaan heittää. Boss-uniformi voidaan heittää sinne, katsotaan tää aseosasto täältä. Combat knife, sitä ei nyt tarvita. Ja voidaan heittää tääkin tonne. Assault rifle. Tota noinikkaasti. Tääkin me voidaan heittää, koska meillä ei nyt ole panoksia siihen. Me pärjätään hyvin olla entisilläkin. Jees. Sitten me katsotaan Dogmeatin inventory vaihteeksi läpi. Katsotaanhan tällähän vaikka ja mitä täällä.
Olikohan tällä ei tainu olla muuta tota... Katotaapa. Eikö sekin on right armi? Eihän siinä mitään, puretaan se. Koska myöhän sitä tarvita, niin... Teimme näin siis. Nyt taas hiiviskellään tonne. Tänne näin, kun meillä on inventori täällä, niin ei päästä kovempaa. Mutta onneksi päästään kohta tyhjentämään se, niin... Katsotaan. Wow. Tuohon ei ole mitään chanssia vielä päästä muokkaamaan. Totta, tää taisi olla ihan... Joku tällainen voidaan muuten jossain vaiheessa lisätä. Siinäkin puuttuu ruuvit ja liimat. Jees, katsotaan. Mitäs muuta missile launchereita? Meillä on pari chipaletta. Näistäkin puuttuu samat osat. Eli ruueja, hitokseen ja liimaa. Liimaahan me saadaan sille, kun me löydetään sitä kornia, niin päästään valmistamaan sitä. Toinen missile voidaan purkaa pois. Tuo voidaan purkaa pois. Pipe-pistoolikin. Ja machette. Automaattinen laseripistooli voidaan purkaa pois. Ja... Tää me voitais itse asiassa... Katsotaan muuten, pystytäis me muokkaa tätä. Ui, saakeli. Tänähän saa tehokkaaksi. Oho. 123 damage. No huh. Tää on aika hurja pyssy. Tähän kun saa vielä nää... Muut lisää tänne näin, kun saadaan liimaa lisää, niin tostahan tulee ihan hullu pyssy. No niin, eli shootguni palaa meidän aselistalle siis taas. Okei, eli tänne heitetään nyt nämä ylimääräiset aseet täältä, eli Fatmani, mikä painaa ihan sikakseen. Fragmentation granaatteja voidaan heittää 8 tuonne. Missile launcheri pidetään mukana. Tuo voidaan heittää pois. Noinikkaasti sit taas chunkit veke. Mites meillä on taas niinku inventory ihan täynnä? Tai niinku näitä appareleja jäi tonne. Tosissaan. Heitetäänpä ne tänne näin. Tuosta. Nämä pari kipaletta. Noin. Sit seivataan tässä välissä. Nyt on taas suht hallinnassa nämä inventorit meillä. Ja nyt tehdään semmonen homma muuten, että ne meloonit heitetään vaikka tänne. Tänne näin. Koska ne vei ihan sikana tilaa. Ne on jossain täällä tuossa noin. Heti tuli 18 lisää tilaa. Katsotaan, saas me yhtään liimaa valmistettua. Ei saada vieläkään. Vieläkin on sama tilanne. Mutta ei se mitään. Lähdetään nyt liikenteeseen. Otetaan save tähän väliin. Katsotaan, pystyykö noista... Niistä villiluonnon kasveista mitä laittaa tänne. Ei taida pystyä. Muffruitteja on ihan reippaasti. Kerätään tästä nää muffruitit talteen. Niitä nimittäin tarvii aina. Noinikkaasti. Sit otetaan uusi save taas tähän. Ja katsotaan mapista missä päin me ollaan menossa. Grey Gardeni. Hei, olisikohan tuolla muuten ollut noita? Hypätähän sinne. Katotaan.
Joo, täällä nämä meidän robotit työskentelee. Ei, ne on näköjään kerännyt kaikki täältä. Katsotaan, oliko täällä sisällä. Toivottavasti ne ei ole näitä kerännyt kaikkia. Ei, täällä olisi kornia, hei. Joo, kyllä. No niin, näyttää kasvamaan tosi hienosti, hei. Kyllä. Muffruit planteri tyhjennetään siitä. Oliko täällä vielä tuossa? Noin, ai että kun tuli hyvää mieli. Otetaan porkkanat siitä vielä ja nämä kanssa. Noinikkaasti. Täällä on vielä liimaakin. Nyt meillä alkaa hommat luistamaan, hei. Noinikkaasti. Täälläkin on muffruitit kaikki valmiina. Ne kasvoi nopeasti sillä aikana, kun käytiin tuossa sisällä, niin otapa nyt, hei noin. Noinikkaasti. Nää on niin iloisia nämä robotit. No niin. Katsotaanhan oliko täällä sitä cooking placea. Ei taida olla. Pitääkö me palata oikeesti sanctuary tän takia? Hei, come on. Katsotaanhan. Otetaan save nyt tähän väliin, nyt kun me löydettiin niitä vihdoin. Katsotaanko me tässä lähistöllä mitään tehtävää, mitä voitaisiin lähteä tekemään. Somerville Place, missäköhän se on? Overland Station, Diamond City. Katsotaan missä päin tää on. Show on map. Se olisi tosi ihan lähellä. Tuolla olisi itse asiassa tuo Brotherhood of Steelinkin tehtävät tuolla. Joo, ei, lähdetään käymään tuolla Cityssä. Se on ihan tuossa lähellä. Ihan kiveheito päässä, niin mennään sinne. Jees. Mennään vaikka täältä alhaalta, niin nyt voidaan taas ottaa nämä reissausaseet esille. Katsotaan, näkyykö täällä missään ketään. Ei. Tutkitaanhan tää bussi tästä läpi. Näissä yleensä jotain pieniä laatikoita. Tuossa oli tuollainen. Ei me nyt tarvita mitään uusia vaatteita sieltä. Pärjätään näillä entisilläkin ihan hyvin. Hei, siellä on fusion sellejä. Mikä tässä oli? Tuommonen. Katsotaan mitä siellä on. Protection on a budget. Okei. Okay. That's nice. Ei oo näyttänyt kovin paljon suojaa, vaan ainakaan näitä tyyppejä. Killer protection! Katsotaan, onko täällä sitten joku yllätys täällä viimeisessä. Ei ollut. Jees, jatketaan vaan matkaa. Noin. Okei. Lähestymme tätä kaupunkia. Tässä vaiheessa otetaan taas yllätysseivi. Kukaan ei osannut aavistaa sitä. Aha. Mitäs vatsi paljasti meille taas? Se paljasti meille miinan. Katsotaanko sitä toisia? Ei. Näyttäisi ainakaan olevan noin. Ei, olihan tossa. Se olikin näköjään tossa piilos vaan. Onks täällä lisää vielä? Ei näytä oleva. Nyt pitääkin kokeilla tätä vatsia vähän väliä. Katsotaan, onko täällä noita miinoja laitettu keskelle tietä. Katsotaanhan näkyy täällä mitään viholliselämää. Ei näy. Ei näy täälläkään mitään liikettä. Sehän vaikuttaa ihan hyvältä sitten. Siellä on joku Protectroni, onkohan tuo hyvis vai pahis?
ostetaan seiviä ja käydään kattomassa. Otetaan valmiiksi tää meidän hyvä pyssy esille, jos se alkaa mähisemään. Niin noin, niin se alko. Vielä noinikkaasti, se ei ollut kovin vaikea tapaus. Täällä on näköjään joku postikantaja, vähän heikossa hapeessa, sillä jotain kirjeitäkin mukana. Katsotaanhan ne ja luetaan ne. Tyhjä lukakolaa. Katsotaanhan minkälaisia kirjeitä sillä oli siellä. Letter. Okei, tää on joku velaperimiskirje. Oho, täällä on joku The Treasures of Jamaica Plain. Okei, tästä me otetaan jossain vaan selvää. Okei, tässä on joku rakkauskirje selvästikin. Nyt kuului jostain joku Raiderin ääni. Otetaanhan tota sniperi esille ja katellaanhan tällä kuvakulmalla. Seivataan taas tähän väliin ja noinikkaasti ja noinikkaasti. Hiiviskellään vähän täällä. Missäs päin ne on, kun ei ketään näe missään. Nyt näkyy ainakin tuolla kompassissa, mutta kun ei näy täällä niinku... Ei näy ketään, ei näy ketään. Hei, kun onko se tuo? Hei joo, ne on tossa talon sisällä. Sieltä tuli... Noin. Se oli sillä hoidettu. Katsotaan, vasen käsi piti löytää vähän parempaa. Tälläkin on vaan nahkasta sellaista, niin emme sitä käydä ottamaan. Täällä on jossain toinen. Sekin on varmaan tuolla talon sisällä se Raideri kanssa. Katsotaan, nähdäänkö me sitä tuossa ikkunassa. Ei, mites toinen? Ei näy. Vaihdetaan asetta, kunhan tää lopettaa tän lagiimisen nyt. Sillä on näkymätön pyssy kädessä. Tehdään noinikkaasti. Noin, hyvin toimii. Meinaatko? Noi. Tästä ei ollut kovin paljon vastusta meille. Tutkitaanhan tää paikka läpi tästä. Bourbonia oli siellä. Joo, hei, ei kai siinä. Me tehdään tässä vaiheessa semmonen juttu taas, että me lyödään tää episodi pakettiin ja jatketaan ensi episodissa sitten matkaa eteenpäin. Just tietysti kun Dogmeat löysi vihollisen, mutta Dogmeat, hei, tuha tänne näin, niin odotellaan. Jatketaan ensi episodissa, hei. Eiks niin? Kiitoksia kaikille, kun katsoit tätä videoa ja jatketaan ensi episodissa taas meininkejä eteenpäin ja katsotaan mitä sit löydetään. Lähdetään ainakin tekemään sitä tehtävää, mikä aloitettiin ja voitais vähän aikaa pysyttäytyä tässä kaupungissa, kun tää on sen verran iso ja tutkii vähän paikkoja täältä. Tai sit jatketaan tehtäviä. Sehän riippuu ihan fiiliksestä, niin katsellaan sen mukaan. Mut jees, kiitoksia vielä kun katoitte ja se on morjens!